nyt oli hyvä vauhti. Vauhillisesti hyvin, mutta älä yritä niin kuin ajaa kovempaa sisälle. Nyt malttii siihen sisäänmenoon. Niin mitä, en tee mitään, että... Että älä aja yhtään kovemmalla vauhilla enää sisälle kurvi. Okay. Koska nyt oltiin muutaman kerran, nyt jo tuli silleen, että se meinasi niin kuin lähteä siitä optimilinjasta ulos. Joo. Nyt sun pitää muistaa, että joskus pitää jarruttaa. Joo. Toi oli nyt sellainen vauhti niin kuin siellä, heti siellä alussa. Se yksi oikea ylitte, nyt se tuli kunnon vauhilla, niin kuin, millä se kärsii just mennä. Mm. Ei paljon enää niin pysty kovempaa ajaa taas jo. Joo. Sun pitää muistaa tonnekin päin, kun on muutama niin alamäki, että sun pitää jarruttaa myöskin. Nyt oli hyvä tatsi, nyt oli hyvä vauhti. Joo.